Onpa tää kiva. Taas muuten. Ihan kun on rauhallista. Niin jos. Tuoltahan pommo tuleekin. Niin. Ei, ärsyttävä pommo meni jo. Pääseekö mä sisään? Et todellakaan. Niin just. Paljon se on ikää? 20. 5-18 vasta täytin. Jaa. Niin, no voimme sitten päästä sisään. Pääsymaksu, kiitos. Salasana. Mikä on salasana? Salasana. Salasana. On salasana. Jaa, salasana. Niin on. Pääset sisään. Puhut siis meille, vartijoille. Pönttö. Pääseekö sisään siis? Me ei mene viemäristä tuolta alhaalta. Minä menen kuule ovesta. Ovi on auki. Avatkaa se tyyvät. Pääsymaksu. Paljon. En mä tiedä. Te ootte idiootteja. Mitä sanot? Idiootteja? Ai. Täys torvania. Mitä sä osoittelet? Ei saa nyt selvää. Tyymä! Häivynläski! Laski. No, ootko käynyt laihiksella? Jos tunnet mut. Mä en Jerkko, se on pikkuveljes. Moi Kerkko! Mä oon... Mä en oo Kerkko, mä oon Jarkko. Ai Jarkko, No, mä en oo Kerkko, vaan mä oon katos tää... Mikäs se nyt oli? Juno! Kakkapökäle. Sä oot Juno, se ei ole laulaja. Okei. No enkä oo. Mä oon toi Assassin's Creedin pikkuveli. Assassin's Creed, ja tiedoksi, meille se on välejä, ja toiseksi Assassin's Creed ei ole nimi. Se on Mikael. Ai jaa, mä oon sitten Mikael pikkuveli. Tauko. Mä käyn mäkkärissä. Jatketaan pian. Missä tyyppi? Ostaisin mini ja mega hampparin käykse. Joo. Maksais 100 se. Ei oo. No, painu hiiteen. Jatkuu. No hei, kato. Mullakin on se. Tosiaan, mistä sait? Haluatko nähdä, kun mä ammun? Joo. Hyvin toimii, eiks niin? Joo, tosi. Tää on ihan AK-47 101 muoto. Postia! Moi! Hei, onks sä Kerkko? Eikö mä olen... Jaakko. Ei. Arva, mä olen... Mun isä! Mä olen Toni! Siis mun isä! Toni! Isä! En mä sun isä, se on niin ruma. Isä! Kuulitti, sun isä varmaan kuoli just äsken, kun sen nimi on Jerkko. Mun isä! Kuulet nyt! Ei sun isä, sit pees. Oli! Heippa! Heippa vaan teillekin katsojat! Timo sanoi niin. Ja siis tuon Ninja! Mikaelin eli valkoheppu nimen oli... Sen isä oli... Sen nimin oli isä. Timo! Siis Timo!